Ja sitten vuorossa miesten säilän finaali ja siinä vastakkain 18-vuotias Tapanilan erän Juhan Salonen ja hänellä vastustajana 43-vuotias Kimmo Pentikäinen, joka edustaa Helsingin nykyaikaisia 5 ottelijoita. Hän on Miekkailuliiton puheenjohtaja ja merittäjä molemmilla. Riittää niistä hieman lisää, kunhan ottelu saadaan käyntiin. Ja säilähän on toisin kuin Kalpa ja myöhemmin nähtävä Floretti. Ei pelkästään pistoase, se on sen lisäksi vielä sopimusase, mutta siinä saa myös sivaltaa tuolla miekan terällä. Ja kun kyseessä todellakin on etuoikeussääntöön perustuva sopimusase, niin tuomari tulkitsee kumpi näistä miekkailijoista lähtee hyökkäämään ensin ja sen jälkeen vastustajalla on oikeus vastapistoon eli ripostiin vasta onnistuneen väistön jälkeen. Ja tässä vaiheessa Juhan Salonen siirtyy tässä nopeatempoisessa lajissa 1-0 johtoon. Kaksoispistoja tässä ei hyväksytä ja senpä vuoksi tässä äskeessä, kun molemmille merkittiin tuo osuma, niin Juhan Salonen siirtyy 2-0 johtoon. Tempo on kova ja katsotaanpa siinä kaksoisosuma ja jälleen pisteen saa Juhan Salonen. Tässä mennään melkoista vauhtia ja minkälaisen tilanteen tämä etuoikeussääntö noin pähkinänkuoressa tässä säilässä saa aikaan? No noista näkemistämme tuplaosumista, kun valot syttyvät samanaikaisesti, niin sehän tarkoittaa, että molemmat ovat saaneet tuon piston, mutta pisto tuomitaan sille miekkailijalle, joka on ensin hyökkäyksen aloittanut. Eli tavallaan tästä aloitteellisuudesta annetaan sitten hyvää, eli kun hyökätään, niin siitä tavoitteena on saada pisto, ja jos valo syttyy, niin pisto siitä sitten ensimmäisen aloitteen tehneelle niin tuomitaan. Kyllä, ja eli vielä kerrataan, eli tämä, joka tuomitaan tai joka tuomari näkee niin kuin hyökkäyksen kohteeksi, hänen täytyy ensin tehdä hyväksyttävä väistö, kyllä, jolloin hän saa oikeuden, kyllä, tehdä pisteen. Ja näin kävi tässä äskeisessä tilanteessa, kun tilanne taululla 4-3 todella riuskaan tahtiin noita pisteitä tässä säiläottelussa tullaan ja kellokaan ei ole käynnissä. Tämä on yleinen käytäntö säilässä, että kelloa ei pistetä käyntiin, koska nämä säiläottelut hyvin, hyvin harvoin kestävät tuota täyttä 9 minuuttia. Nyt Pentikäinen on onnistunut tasoittamaan tilanteeksi 4-4 ja tässä tilanteessa osuma hänelle ja tuomari hyväksyy sen. Näin Pentikäinen johtaa 5-4. Kiivastempoinen ottelu ja mielenkiintoinen todellakin, jos puhutaan sukupolvenvaihdoksesta. 43 ikää Pentikäisellä, 18 ikää Salosella ja 6-4. Pentikäinen siirtyy tässä vaiheessa johtoon. Kalpa on Suomessa näistä miekkoilulajeista ylivoimaisesti eniten harrastettu, melko lailla hyvin säillä, ja Floretti-väki ovat näihin liiton 80-vuotisturnaukseen saanut väkensä liikkeelle. Jos näistä 100 osanottajasta, jotka täällä tänään ovat tuolla miekka-alueella, 60 on kalpamiekkailijoita, niin sitten tuo loppuosa jakautuu sitten Floretin ja säilän osalle. Ja näin 8-4 johtoon Kimmo Pentikäinen siirtyy ja säilässä pidetään minuutin tauko, kun toinen ottelija saa tuon 8 pistettä täyteen. Näin on tauko pidetty ja jatketaan. Kimmo Pentikäinen johtaa ottelua 8-4. Juhan Salonen on kuitenkin ollut se aktiivisempi nyrkkeilijä, tai miekkailija, joka on näitä etuoikeuksia saanut itselleen. Ja tässä hän hyödyntää sen ja kaventaa tilanteeksi 5-8. Mutta kun Salonen on hyökkäillyt ja Pentikäinen kuitenkin johtaa ja napsii noita pisteitä, hän saa kaapattua itselleen takaisin tuon etuoikeuden. Kyllä, ja etuoikeus vaihtuu siinä vaiheessa, kun hyökkäys on torjuttu ja väistetty tuolla aseen terällä ja siitä sitten käynnistetty se oma vastahyökkäys, kontrahyökkäys. Tuplapisto ja piste Pentikäiselle. Näin tilanne 10-6-15. Hyväksyttyyn pistoon asti säiläottelu käydään ja jälleen Kimmo Pentikäinen 43-vuotiaana kokeneena miekkailijana, Pohjoismaiden mestari vuodelta 2002,
kakkonen SM-kisoissa 2010 vielä, kuusinkertainen Pohjoismaiden joukkuemestari ja nykyaikaisen viisiottelun SM-kisoissakin vuonna 2010 kolmossia. Jälleen tuplapistopisteet Pentikäiselle, joka johtaa 12-6. Nuori Juhan Salonen on vaikeuksissa kokeneen miekkailijan kanssa. Ja nyt Pentikäisen itseluottamuskin on sitä luokkaa, että hän hyökkää, hän ottaa itselleen noita etuoikeuksia. Mutta tässä tilanteessa hienosti Salonen kyllä torjuu ja kuittaa itselleen kavennuksen 7-12. Hyvä puolustus. Pentikäinen hieman ajautui tuonne alueelta ulos ja Salonen väistö ja nopea vastahyökkäys. Jälleen piste Saloselle, vaikka siinä Pentikäinen jo tuulettaa. 8-12. Kyllä, Säilässä on tyypillistä se, että molemmat kääntyvät tuomaria kohden ja tuulettavat tuollaisen tuplausuman jälkeen. Ja usein näyttää siltä, että se, joka enemmän tuulettaa, niin se saa sen piston. Jälleen tuplausuma 13-8 tilanteessa. Ja nyt jälleen piste Pentikäiselle, joka johtaa 14-8. Tämä ottelu alkaa olla kohta valmis. Siinä kuitenkin kavennus Juhan Saloselle 9-14. Ja nyt ollaan näissä numeroissa, joista spekuloit äsken tuon amerikkalaismiekkailijan kohdalla. Katsotaanpa, tässä ottelussa yllätystä ei tule enää tuosta tilanteesta, vaan Kimmo Pentikäinen vie tämän Säilän Hiekkailuliiton 80-vuotis juhlaturnausvoiton lukemin 15-9 ja vastustajana Juhan Salonen, joka kaatui. Mikä tämän ottelun ratkaisi? Kyllä se oli Pentikäisen kokemus ja ottelun varmuus. Hän on teknisesti näistä kahdesta vielä aika paljon edellä ja hän pystyy käyttämään hyväkseen tuota Salosen hyökkäyshalukkuutta. Pystyy puolustamaan ja pistämään tarvittavat vastapistot sitä kautta. Ja näin siis mestaruus näissä turnauksissa Kimmo Pentikäiselle.